koira sisälle nyt perin. Koira, tule. Rock, tänne. Mennään. Tu. Tänne. Hei. Mennään sisään. Tu. Rokkaa. Mene sisälle. Ovikin jäkki. Ai ai, rahaa. Rahaa löytyy tuolta. Huh. Täällä on tilanne päällä. Se on vähän sama kuin mä vedin silloin tonne Laurilla mutkaa jouluaattona. Onneksi ei ollut kuin 100 metriä raktoria matkaa, niin... Ääto edes pahasti. Kyllä toi melkein lähtee mies voimin, kun ajaa eteenpäin ja nostetaan täältä jostain perereijästä. Ja luistoista pois. Ehkä saa ihan miehis nostamallakin tänne. Pitäis luistoista saada pois. Ei toi niin, tossa on pian tollai... Se on siinä asia, jonka mahastaa kiinni tuossa, mutta ei se nyt välttämättä oo. Sitten on tuo, onks tässä vetokeukku? Oh. Niin, sit on aina vaihtoehto vetää tuosta vetokoukusta tielle. Katsotaan! Hinausapupalvelu tulee sieltä, ääni kuuluu jo. Ääni jo kuuluu. Sieltä se tulee, hinauspalvelu. Ihan ilmainen. Näin jouluna. Toivottavasti tuo raktori ei ole ajas kohta. Sieltä tulee hinauspalvelu. Voit pelastaa. Hinauspalvelu saa. Tonne on hyvä vetää, joo. Hieno homma, tuo irrotettava näköjään toi. Täällä on hinausvehkeet valmiina, perkele. Hinauspalvelu toimii. 5/5. Nykä se varovasti sitten, ettei lähe koko vitun. Riputtu sinne. Kova homma. Viis. Vedä vielä vaan, hei. Vedä vielä kunnolla se tielle, ettei se jää enää se uudestaan, kun ei siitä pääse kääntymään. Vedä lisää vaan. Kunnolla tielle. Turvamies on tuolla, ettei kukaan ajaa kylkeä. Ali, hyvä! 5/5. Hinauspalvelu toimii, Aika kapea on tää risteys kyllä täs vittu. Ei mitään. Pirssi on nyt tiellä ja... Hinauspalvelu auttaa! Näihin kuviin hyvää joulua kaikille! Bye bye.